Terve taas ja tervetuloa Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 3. päivä ja meitä odottaa uusi haaste. Ja kyseessä on siis kuutioarvoitus. Joo. Terve, juhannuslurkki. Mene pois. Heti paikalla. Mene pois. Pois. Niin. Joo. Tuo timanttipalikka siis pitäisi jotenkin painelaattoja painamalla saada sille tarkoitetulle paikalle. Eli siis toisen maahan kaivetun timanttipalikan päälle. Että katsotaan, miten meillä menee. Ja jos te nyt mietitte, että onpas helppo tehtävä, niin ei se nyt ihan niin helppoa oo. Tää on nyt semmonen haaste, missä oikea ajoitus ratkaisee. Niin. Palikat ovat asettuneet päällekkäin. Me onnistuimme. Katsotaan, mitä saadaan aarrekirstusta. Ja aarrekirstussa on mikä? Loistava timantti. No, tämähän on loistavaa. Joo. No, mennään ja asetetaan tuo loistava timantti omalle paikalle. Haaste on suoritettu. Ja juhannus on taas yhtä päivää lähempänä. Ja ei muuta kuin näkemiin.